Se on sen kalja, kun minä sitä juo. Sä opettanut, kun sä puhut. Mä juon viinoa ja enemmän kaljoja. Paljolla meille, mitä sinä minulle annat? On kukkasia, on rauhaa, on rautaa, on voimaa. On... No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Hittolainen, kun minun pesukoneen mä rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kansaset menossa. Oho, siinä taas kyllä mennä viimeisetkin. Saatana nulikka panu vittu tieltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Haista paska. Mene vittuun. Joo, ja voidaan välillä. Joo, nähdään tuosta. Morjes. Thank you.
oot kyllä yks kyrvän syyllä. Toi on kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo. Sä oot kyllä yks kyrvä syy. Mikä olo? Esa Vanhan järvi! Sanois niin, että mä tarjun kaleja. Pouda se! Tää on siinä samaan ryppyreissuun kuin mitä siis mihin se kuoli silloin. Vieläkin. Sulla on samaan putkin pää.
Ei ollu mitään. Eikö sä muista mitään? Sit on yks 10 vuotta. Mulla oli vaimo. Se on sen kalja, kun puolesti ei juo. Loi. Koitan saada unea. Ei tarvi ajatella hengittämistä. Rinnasta on pistää. Mitä se kaalaa? Mitä se ei kaalaa? Oi saatana! Oho. Vesi selvänä kuljen kerran. Ahon laita. Otetaan ihan riisisti vaan. Oi paska, mikä olo. Voi. En ole ottanut vielä tarpeeksi. Voi vittujen vittu!